Kyllä se on saatana tullut selväksi asiatakin. Nyt 2000-luvun koneita ja... Kyllä niissä on minun mielestä huono teknologia kyllä. Tai onhan niitä nyt kaikenlaisia automaattihommia ja kaiken maailman tutkia ja peruutusta. Kaikkia niitä on ja... Kyllä ne minun mielestä on ennen vanhaa ollut tää teknologia parempaa kyllä. Ainakin minun näkökulmassani on ollut tiukkoja koneita, ne on kestänyt ja... niitä koneet kestänyt ja... Ei oo niitten kanssa tarvinnut tapella ja... Kyllä se on mun mielestä näin tämä asia. Se on niin uusi teknologia, niin minun mielestä heikonlaista sitten se kestämispuoli. Kyllähän niissä on kaiken maailman peruutusjuttuja ja kaikkia tehty ja... Kyllä se saatana on semmonen homma. Ei pitäisi muuta. Kiitos.